Koska tää alkaa tää juttu? Ehdiks mä vielä syödä tän porkkana? Entä saaks mä sit lähettää kavereille terveisiä? Ei pidä se puhe. No, okei. Moi! Mä oon muuten Heka. Mulle kerrottiin, että mä oon nyt jossain tuupissa. Tuupissa. Mutta en mä kyllä tiedä, mitä se tarkoittaa. Kun mä oon vaan jänis. Mut ehkä se on joku tuupi, josta tulee jotain tavaraa ulos, niin kuin kaikista tuupeista. Niin mä ainakin jostain kuullut. No. Mut meiltä jäniksiltä ei kyllä tuu tavaraa kuin vaan yhdestä tuupista. Niin. Tästä ei kyllä Heka saa mitään tolkkua. Halus vaan torkkua. Eikö nyt siis asiaan? Pelkät puheet eivät enää riitä. Nyt on loikattava pitkät loikat. Aika käy vähin. Lopeta. Kasvihuoneilmiö. Hekan ihmemaa on uhattuna. Uusi moottoritie tulee ja Heka pelkää, etteivät Liisat ja Lassit ja jäniskaverit enää löydä Hekan kotipesään. Tien varteen on saatava kyltti. Muuten Heka voi menettää kotinsa ja unelmansa jänispuolisosta ja pikku pupuliinaista ja siitä, että täällä voisi olla niinku kotipesässä, lekotella, hekatella, vaihtaa puputuksia ja mutustella porkkanoita. Eli Heka on eka. Eikä kukaan muu voi johdattaa teitä ihmemaahan. Jos te ette auta ja äänestä Hekaa, niin Hekan ja kasvihuoneilmiön tarina on vaarassa loppua. Kiltit, Liisat ja Lassit, käykää kasvihuoneilmiön ihmemaassa 15. marraskuuta mennessä ja äänestäkää Hekaa kirjoittamalla nimenne kirjaan. Tulkaa kaikki tänne ja käyttämään ääntänne. Ken Hekaa äänestää, ei palkkiotta jää. Siis joutuin kasvihuoneilmiöön, istahda sen vihreään lämpiöön. No. Saanko mä nyt lähettää niitä terkkuja? Tuu pois vai jo? Kenen joukoissa seisot, kenen lippua kannat, ei synny rakkautta ilman oikeutta, ei synny